copy that Monica has asked for. So, you know, who knows, again, the very privilege to can the entire world on the city of Casimir Garcia is a very fine hour. Okay, let's go for my floor, son. Matthew Ryan Marlowe. This wonderful guy, like, they have done the spear out of working for Tronich. It's going to get to the top kick from Milligan Cedina. They have left all of us. They sure are not working on Matthew Leggett, but they are from your guy at the CK here. Now that's the team on Tronich, you are on your line. I'm trying to get the high guy in the tournament, the ball in front, the only your guy. Oli jotain häikkää ja nyt on kyllä pahan näköinen tilanne ja ikävä menetys kyllä Australialle, jos Brannic joutuu lähtemään vaihtoehtoja puolelle. Brannic antoi tuon keskityksen, että niin keikossa se lähtee pallon sisään. Ja lopussa on se, että vuotta kautta ei ole ihan edellisesti materiaalia kovinkaan saanut tuonne laitokouluttajien paikalle. Kyllä se on, kuten nähdään, kova seispaus siellä on. Kumpikaan ei nyt ihan tällainen luonnollinen laitapankki, ehkä Wright enemmän, Brentonin 21-vuotias pelaaja. Ja toiset laidassa ja näin juvetti pelaa tapallon. Adilia pystyy osumaan. Tarkin ei tapallon ei pelaakaan. Diasin kautta pallo kierretään toiseen laitaan. Vargas on sitten hakemassa palloa vähän alempaa. Ja nyt näyttää siltä, että Australia pudottaa tätä prässiä. Toki siinä varmasti vaikuttaa se, että nyt se pelaaja Brannic on rajojen ulkopuolella pois pelistä, joten nyt pelataan Sassinille voittavasti pallon rangaistus alueelle, mutta ei joitakaan saa sitä Sassin valkausta aikaiseksi. Kyllä se vain niin on, että Ivan Brannic, hän joutuu tulemaan vaihtoon ja hänen vialle palautteekin ulkoiltuu Ryan McDowan. McDowan tuonne oikean puolustajan paikan ylös. Siltä näyttää. Ei, toppantia tänään. Kyllä enemmän ehdottomasti toppari. Vaan mitä loppuun raakkeet. Ja pilkeä sitten myös voisi joutua pelikuntintamon päälle. Jälleen Sasse pilkeä tällaisen noulun syötön. Vedät vähän sitä enemmän auki.
Ja mennä tonne Mäntyseläks. Suuri unelma.
Thank you.